jätkä. Vittu jos sä tää tulet uhkailemaan mun poikaa. Vittu 5-vuotias. Vittu jos sä tulet uhkailemaan mun 5-vuotiaista poikaa, että sä tulet tappamaan sen. Tuolta tulee kuule pikkasen suurempaa niin jengiä kuin minä. Joo, kyllä nyt se on naurattaa siellä niin. Joo, kyllä se on nyt naurattaa, mutta entäs sit kun me tullaan sun kotiovelle? Katsotaan nyt se ilma. Katsotaan nyt se ilma. Meneekö sun pojan kanssa kotiovelle vai ilman poikaa, kun tätä me? Katsokaa nyt toi jätkä ilmettä. Tää tulee YouTubeen kyllä. Pikkasen just niinku Reparsillakin tuli. Älkää polttako mun lapsen autossa, mutta tää tulee niinku... Älä uhkaa tappaa mun lasta. Niin. Niin kyllä. Nimenomaan. Lapsen. Älkää tappaa. Älä tapaa mun lapsen lasten autossa. Ja mutta ei niin saa oikeesti tehdä.